Rauhan terveysystävät, tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Mulla on tämmöinen aihe tänään kuin hiukset. Niin kuin Raamattu sanoo, että hiuksennekin ovat luetut tai lasketut. Niin siitä lähden tutkimaan. Otetaan Matteuksen evankeliumi, mitä Jeesus sanoo hiuksista täällä. Ja tässä on semmoisia ajatuksia, mitä monikaan ajattelisi. Ja huomaamme läpi Raamatun määrätty kulta. Lanka menee tai punainen lanka tästä asiasta ja me huomaamme, kuinka johdonmukainen Jumalan sana on näinkin triviaalissa asiassa kuin hiukset. Yllättäen tämä puheenvuoro on myös hyvin loukkaava, mä en tiedä, koska meidän aikamme on kovasti semmoista ulkonaista ja semmoista, ja jos jotakin otetaan pikkusenkin siihen alueeseenkin, vaikka nuhdetta, niin sekin tuntuu, että se on hyvin raskasta. Minä vaan ihmettelen, että ne ihmiset, jotka kovasti loukkaantuu, jos vaikka mainitaan jotain hiuksista, mitä Raamattu sanoo, niin kuinka he kestävät jotain sisäisen asian tuskia, sisäisen elämän asioita ja tuskia sitten käsitellä, jos näin niin kuin ulkonainenkin niin kovasti loukkaa jo. Matteus 10 ja 30. Ovatpa teidän päänne hiuksetkin kaikki luetut. Alkutekstissä on tuossa, että kaikki numeroitu. Että se on niin kuin luvulta laskettu jokainen. Paljonko meillä on hiuksia päässä? No, ne tietenkin vähenee ajan saatossa, niin kuin voi huomata vaikka allekirjoittaneen tapauksessa, mutta niitä on noin 100 000. Ja Jumala laskee ne kaikki ja tietää. Ja kun sun kaikki 100 000 hiusta ja jokaisen 8 miljardin ihmisen tällä planeetalla. Nehän on hiukset niin kuin ihmiselle luotu, nehän on erinomainen niin kuin tyyny. Monesti niin kuin varjelee tässä ja ihmisen pää menee mihinkin. Ja semmoinen, että itse esimerkiksi huomaa, että kun talvella on ja sitten kun hiukset ajelee siistiksi, niin sitten kun ne ulos, niin tuntuu kylmältä päässä. Sitten taas mun tytär, jolla on pitkät hiukset, sanoo sitten joskus talvella, että en mä tarvi lakkia, mulla on hiukset päässä. No, kyllä minä olen kehottanut kuitenkin sitä lakkia käyttämään, mutta kaikki tyyni kyllä sitä kokee kovalla pakkasella pakko laittaa, mutta ne suojelee talvella kylmältä ja kesällä myös auringolta. Kesällä myös polttavalta auringolta, että ihminen ei saa niin kuin sanota auringon pistosta ja pää niin kuin hikoa liikaa. Ja maaplaneetan päällä ihmiset ovat ainoa luontokappale, jolla on hiukset. Tällä lailla, ettei ole muuta karvotusta, vaan on hiukset ainoasta. Ihminen on ainutlaatuinen tässä. Jumalallakin on muuten hiukset. Ne on valakkoiset Raamatussa. Se paikka saattaa sitten itse tutkia siihen. Mutta tästä erikoista aiheesta lähdetään sitten liikenteeseen. Ja myös Uusi testamentti puhuu, 1. Korintolaiskirja 11, puhuu jotakin hiuksista ja me saadaan siitä ymmärrystä, miksi tämä ihminen on luotu tällä Jumalan kuvaksi, että meillä on hiukset, miksi yleensä tämmöiset on, että onko ne niin kuin turhat tai muuta. No me tuossa jo kävimme, ettei ne ihan turhakkaan ole siinä, mutta minkä takia on sitten hiukset ja mitä ne merkitsee? 1. Korintolaiskirja 11, jossa apostoli Paavali kirjoittaa yhtä pitkästi kuin hän kirjoittaa ehtoollisesta, niin hän kirjoittaa hiuksista ja pään peittämistä ja muusta. Me emme nyt lue suinkaan tätä 11. luvun puolikasta lukua tästä ajan voittamisessa, mutta minä otan täältä semmoisen helemmen tuolta jakeesta 14, kertoo näistä hiuksista. Eikö itse luontokin opeta teille, että jos miehellä on pitkät hiukset, se on hänelle häpeäksi? Tässä oli jo kova sana. Minä olen saanut suuttumaan monia ihmisiä tällä. Se on erikoinen asia. Ja sitten jatketaan. Ja että jos vaimolla on pitkät hiukset, se on hänelle kunniaksi. Sillä ovathan hiukset annetut hänelle hunnuksi. Aamen. Eikö ole erikoinen asia, että nämä hiukset kysymyksetkin, niin se on niin kuin tänä päivänä, että sanotaan, että miehet ja naiset on samanlaisia, niin Raamattu heti tässä kohtaa näinkin selvässä ulkonaisessa piirteessä sanoo, että eikö miehellä kuulu, että näin hiukset ja naisella näin. Naisella on pitkät hiukset, miehellä ei. Se kuuluu olla tämmöinen erikoinen asia ja se on jännä, niin kuin itse huomasin siinä ihan hätkäyttävä asia, kun niin kuin mullehän nyt ne hiukset on niin hirveän tärkeä, minkälaista ne. Jos joku leikkaa kaliuksi, niin minä kiitän häntä siitä, mutta kahtelin videota, missä mies sitten huomattava raha tupon kanssa, joka oli iso summa,
kulki kadulla ja kysyi naisilta, teki semmoista videota ja kysyi, että saanko leikata sinun hiuksesi kaljuksi ja saat nämä. Niin ei kuule löytynyt naista, joka olisi suostunut. Se on niin tärkeä asia, tämä huntu. Toki on niitä, jotka sitten vapaaehtoisesti leikkaavat, mutta hän kyseli näiltä, joilla on niin pitkät hiukset. Ja näin opetetaan tässä ja siinä tämä liittyy tähän seurakuntajärjestykseen ja muuhun, koska mä oon pistänyt merkille sitten, että miehillä, joilla on semmoinen, niin kuin sanotaan, tyttöjen tukka liuhuletti, niin monesti siellä on semmoinen kapinallinen ajattelu. Niin kuin te tiedätte sitten nämä rokkitähdet, niillä on se pitkä tukka ja sanotaanko sitä moshaamiseksi, kun ne sitten nytkyttää sitä päätänsä ja heiluttaa sitä hiuksiansa. Ja se ei kyllä tee aivolle eikä muulle semmoiselle se päännytkyminen kyllä hyvää. Hyvä, mutta se näkyy siellä sitten. Ja taas sitten, jos vastaavasti otetaan vaikka joku Pride-marssi, niin siellä yllättäen pistää niitä kaljupäisiä naisia esille sitten. Ja jälleen haluan loukata niitä, jotka käy vaikka syöpähoitoja ja menettää hiuksessa, ja se on ihan ymmärrettävä tällä. Mutta näin niin kuin yleisellä kuvalla, kenenkään sormeen osoittamatta sillä lailla, niin Jumala on tällain tässäkin asiassa luonut tämän, ja se on vaimolle kunniaksi. Että kun käännetään nämä toisinpäin, että ne on sitten niin häpeäksi päinvastoin, jos ne käännetään, niin se on erikoinen, kun Raamattu sanoo näistä Kristuksen ristin vihollisista, että heidän kunnianaan on heidän häpeänsä. Että se, mikä pitää olla niin hävettävä asia, niin se on niin ihailuasia ja semmoinen heille niin kunnioittava asia. Se on erikoinen, kun ne kääntyy näinkin ylös alasi sitten ihmisten asiat. Ja täällä samassa luvussa sanotaan näin jakeessa 10. Sen tähden vaimon tulee pitää päässään vallanalaisuuden merkki enkelien tähden. Ja tähän nyt voidaan tähän vallanalaisuuden merkkiin mennä sitten tavalla tai toisella. Mutta tässä ikään kuin näyttää olevan niin kuin semmoinen ohjeistus, että semmoinen naisten niin kuin tietoinen kaljuksen leikkaaminen tai hiusten leikkuu, niin se voi jotenkin altistaa henkivalloille enkeleille. Ja ennen vanhaahan se oli ihan selvä. Jos katsotaan vanhoja kuvia 50-luvulla, vielä 60-luvulla, 40-luvulla tai sitten vielä vanhempia, niin kaikilla naisilla ennen vanhoja, ne peittivät päänsä ja niillä oli pitkät hiukset. Ja nykyisiin se on vähän niin kuin loukkaus, jos jollakin on huivi tai lakki tai hiuslaite, niin sitä katsotaan niin kuin pahana asiana. Mutta minulla esimerkiksi äiti piti ihan huivia loppuun asti. Mutta jälleen Paavali sanoo sitten niille, jotka nyt tässä kohtaa jo eniten vetävät hernettä nenään, sitäkin tapahtuu monesti, niin täällä jakeessa 16 sanotaan, mutta jos joku haluaa väittää vastaan, niin tietäkö, että meillä ei ole sellaista tapaa, eikä Jumala seurakunnilla. Eli tämä ei ole niin kuin laki eikä semmoinen pykälä, vaan tämä on tämmöinen yleishuomio, mikä tapahtuu sitten, kun niin mennään pieleen. Ja ilmestyskirja näyttää sitten, miten riivaajat vaikuttaa tälläkin alueella. Ilmestyskirja 9. luku. Mennäänpä sieltä yksi katkelma. 9. luku ilmestyskirjaa ja sieltä jae 8 kuvaa riivaajia, jotka nousevat syvyydestä. Tämä on vielä vähän niin kuin lopputäyttymystä odottava. Tämä ei ole vielä tapahtunut, vaikka riivaajia aina maan päällä täällä ollut. Uskon näitä vedenpaisumusta lähtien, ne ovat sieltä syntyneet, jota voi toisella kertaa avata vähän tarkemmin, että kuinka, mutta ne on näiden jättiläisten, tämmöisten sekasikioiden ruumiittomia henkiä, ja siksi ne haluaa ihmisen ruumiinsakin mennä nämä riivaat. Kaikki tyyni, tällaista riivaista kuvataan, jota kuvataan hyvin erikoisesti ja semmoisena vaivaavina asioina, niin näistä sanotaan tällain, näistä riivaajista. Jakeesta 7. Heinäsirkat olivat sotaan varustettujen hevosten kaltaisia. Eikä siis kovaa omaa voimaa. Niillä oli päässä ikään kuin seppele kullan näköiset. Ja niiden kasvot olivat ikään kuin ihmisten kasvot. Ja niillä oli hiukset niin kuin naisten hiukset. Ja niiden hampaat olivat niin kuin leijonan hampaat. Mä uskon, että jostain syystä tämmöinen tyyli, että täällä luopio kristillisessä ajassa, jälkikristillisessä ajassa, miehille tulee suosituksi pitkät niin kuin naisten hiukset. Ja jopa tämä, että leijonaa hampaa, tora hampaa. Tuossa yksi veli kertoi kohtaamastaan naisesta. Sitten kun hän tekee työtä ja on sen tyyppisessä työssä, että siinä kohdataan sitten paljon näitä erilaisia ihmisiä ja muita sitten siinä, niin hän kertoi, että hän ei kohdannut naisen, jolla oli tora hampaat.
Ja sitten kysyin, että mistä sä oot saanut torahampaat, niin ne oli kuulemma oraali teettänyt hänelle. Eli siis suomalainen hammasfirma teettää vaikka tämmöisiä leijonahampaita, niin kuin tässä mainit. Hampaat olivat niin kuin leijonen hampaat ja hiukset, niin kuin naisten hiukset. No tämä kyseinen tapaus oli tietenkin sitten nainen, joka oli leikannut itsensä kaljuksi. Mutta kaikki työn, ne huomaa, kun riivaajat vaikuttaa tällä, että niillä on tämmöinen ulkonäköinen, haluaa sen uhrinkin sitten muuttuvan jotenkin väärän näköiseksi. Ja siitä alkaa tulleen, niin kuin ihmistä näkee jo niin kuin ulkonaisestikin. Ja jälleen on sillä lailla, että mä en halua liikaa lokeroida ja sillä lailla ihmisillä on eri mieltymyksiä joku tietämättä ja tällä tulee. Mutta se yleinen kuva, mä uskon, että tulee tavattoman suosituksi miehille pitkät hiukset ja jopa nämä muovaukset tulevat varmaan suosituiksi, niin kuin tässä on kuvattu. Mutta voitte ystävät sitten lukia lisää tuosta 9. luvusta muuta näitä riivaajien vaikutusta. Ennen kaikkea se suurin pahin asia on se, että nämä paaduttaa ihmiset, koska tässä sanotaan luvun lopussa, he eivät tehneet parannusta. Ja mainitaan sitten murhista, velhouksista, haureudesta, varkauksista. Näistä ihmiset eivät tehneet, vaan nämä riivaajat toivat nämä asiat sitten ihmisen elämään siihen. No, mennäänpä ilmestyskirjasta eteenpäin ja mä menen Hesekielle. Mennään sitten tulevaisuuteen kahteleen. Kun tämä ahdistuksen aika on loppu ja nämä pimeys ja seurakunta vallitsee maan päällä ja pyhät hallitsee kaupunkia, Jeesus on tullut takaisin, eletään ilmestyskirjan maisemaa, niin mulla on erittäin hyvä uutinen jokaiselle parturille. Nimittäin Hesekiel, täältä ihan lopusta, minä olen tätä temppeliä kaalannutkin tässä lävite hiljattain, niin 44 luvusta, jakeesta 20 ja 21, 44 Hesekiel, toinen näistä, kolmas näistä suurista profeetoista korjaan. Täällä sanotaan näin, jakeessa 20, Hesekiel 44, näistä papeista. Älkööt he ajelko päätänsä, mutta älköö myöskään antako tukkansa valtoinaan kasvaa, heidän on leikattava hiuksensa. Eli partureita tarvitaan vielä sitten rauhan valtakunnassa, ja sulla on töitä, jos se on parturialalla. Mutta mulla on huono uutinen, jos saa paari Mikko, nimittäin seuraava jae sanoo, viiniä älköön kukaan pappijoukot tultuansa sisempää esipiä. Mä uskon, että täällä ei sen jälkeen alkoliikettä ole, rauhavaltakunta tulee. Tai siellä on huomattavasti erilaisia juomia kuin tänä päivänä. No kaikki tyyni. Kun Jeesus palaa, niin siis tämä hiusasia täälläkin vielä niin on rauhavaltakunnassa. Tämä on 1000-vuotinen valtakunta ja temppeli. Niin siellä otetaan nämäkin huomioon. Ja jälleen tässäkin, mitä tämä kuvaa? Ei ihan kalju eikä ihan valtoiminaankaan. Semmoinen määrätty tasapaino, niin kuin meillä kristityillä. Niin kuin näissäkin asioissa, että ei ole mikään niin kuin semmoinen fanaattinen pakkomiele ja laialaisuus, että täytyy olla noin tai näin. Ja sitten niin kuin sisarille sanoma, jotka kuuntelee sieltä, niin Jumala on myös kiinnostunut sinun hiuksista. Ja mä kerron kohta yhden rohkaisevan tarina sulle sisarilta, joka antoi todistuksen. Hän tuli uskoon ja Jumala ruvesi puhumaan hänelle hiuksista. Toinen Pietarin kirje, ensimmäinen Pietarin kirje, ja sieltä 3. luvusta. Pietari, ukkomies, jolla oli vaimo, itselläkin kertoo sitten sisarille tästä ulkonaista kaunistuksesta tällä lailla. Ensimmäinen Pietari 3:3. Älköön teidän kaunistuksenne olko ulkonaista, ei hiusten palmikoimista, eikä kultien ympärille ripustamista, eikä koreihin vaatteihin pukeutumista, vaan se olkoon salassa oleva sydämäihminen, hiljaisen ja rauhaisen hengen katoamattomuudessa. Tämä on Jumalan silmissä kallis. Ja jos sinä sisaret ymmärrä, mitä tuo rauhaisa henki tarkoittaa tuossa, niin kysyppä mieheltäsi, että mitäköhän se mahtaisi tarkoittaa, että miksi se vaimon tulisi olla rauhaisessa hengessä, niin varmaan mies osaa sinulle sen avata. Nimittäin täälläkin on veliä, joten kanssa ollaan keskusteltu joskus näistä alueista, että se toraisa vaimo on hyvin semmoinen, sanotaan raastava tapaus sitten. No yksi sisar kertoi mulle tuossa, laittoi kommenttia ja oliko viestiä laittoja. Hän kertoi, kun hän oli tullut uskoon ja sitten oli semmoinen turhamaisuus liittyen hiuksiin. Hän kertoo tällä, että olin jo jonkin aikaa ollut uskossa, kun minua alkoi turhauttamaan yksi asia.
Katselin peili edessä itseäni ja aloin kysellä niin kuin rukouksen hengessä, että kun olin niin kyllästynyt silloiseen tukkamuottiin. Oli permanentteja vähän väliä ja niitä täytyi ottaa. Oli pakko pitää ne permanentteja, kun kaikilla muillakin oli. Niin sydämelle, sisar kertoo, laskeutui sana. Anna niiden hiusten vain kasvaa, ei tarvitse käherellä niitä. Niin tein ja käherrykset siisteli sitä mukaan pois, kun hiukset kasvoivat ja sain vapauden koko asiasta ja kauniit hiukset. Eikä ole 50 vuoteen hiukset edes harmaantuneet, jota joku aina ihmettelee. Huomaako näin pieni asia? Ei hän olisi helvettiin mennyt, jos hän ei olisi tässä asiassa totellut. Hän pääsi vaan helpommalla siinä, ei tarvi joka aamu käherellä niitä. Niin, kun hän jätti tämän asian Herralle, huomaako miten Jumala siunasi. Se voi olla moni muukin asia meidän elämässä. Tämä oli hyvin, niin kuin sanotaan, triviaali asia tämmöinen. Niin joku muukin asia samalla lailla, kun se vie sinne uhrialttarille ja tottelee Jumalaa siinä, niin Jumala palkitsee ja siunaa sen. Kiitos Jumalalle, vaikka se on joskus vaikea. Ja sitten ymmärretään nämä niin kuin palamikot ja näiden hiusten laittaminen tällä, että mitenkä se olisi niin kuin suhtauduttava. Niin se on samalla lailla niin kuin Raamattuhan ei kiellä käyttämästä alkoholia. Vaan siellä on ymmärrettävä, että voidaan ottaa niin kuin viiniä joskus ruokajuomana. Monessa kulttuurissa ihan normaalia. Mutta sillä on huomattava ero, kun ruvetaan kännäämään ja ryyppäämään. Niin se hiusten laitto voi olla ihan samalla lailla, että jos on joku juhulat, niin sehän on ihan sopivaa, että siellä joku sisar laittaa vähän tukkalaitetta ja käy vähän kampaajalla vähän hienommin laittamista. Mutta se on sitten kokonaan toinen asia, kun aamulla saatetaan käyttää omaan ulkonäkönsä toista tuntia aikaa ja laitetaan viimosen päälle. Ja sitten yhtä aikaa sanotaan, että mulla ei ole kyllä yhtä aikaa lukea Raamattua, ettei 15 minuuttia voi Jumala sanaa tutkia. Niin. Se on aika jännä juttu, että monella naisella aika paljon aikaa laittaa näitä hiuksia ja näitä. Ja vähän ne jonkun verran käyttääkin aikaa, eikä minä sitä vastaa ollenkaan. Mutta sitten yhtä aikaa sanotaan, että minä ei kyllä yhtään lukea Raamattua. Niin kuin veljen kanssa tässä käytiin hiljattain, että se 15 minuuttia oli. Muistaako joku kuinka paljon päivästä? Montako prosenttia? Se oli 1%. 15 minuuttia. Vuorokaudesta 1%. Se on aika vähän se aika käyttää, antaa Jumalalle siinä sanan tutkimisessa. Mutta meillä on näissä semmoinen vapaus ja tämmöinen, mutta tässä oli erikoinen kertomus, jonka halusin tuossa tuoda, että joskus meillä se pakko tulee jostain muualta ja on joku fanaattisuus. Me ei kohta niihin uskonnollisiin juttuihin, jotka tähän liittyy. Mutta tästä tuli tästä sisaren tarinasta mieleen tämä Luukkaan evankeliumin kertomus naisesta. Ja hänen hiuksistaan. Luukas 7. Luetaanpas täältä katkelma. Luukas 7 ja 37. Täällä on Jeesus erään fariseuksen kotona. Ja katoppas sieltä. Luukas 7. 37. Ja katso, siinä kaupungissa oli nainen, joka eli syntisesti. Ja kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterialla fariseuksen talossa, ajattelepa mikä tilanne oli mennä tuolla sisarella tuonne Jeesuksen. Joku joillakin on monella sama asia kuin mennä seurakuntaan. Miten mä kehtaan mennä sinne seurakuntaan? Että siellä on se fariseusten koti, niin lähtiä nyt syntisenä naisena, sen tietää justiin mitä ne fariseusta ajattelee. Monesti tämmöinen suhtautuminen on monella, joka niin kuin lähestyy seurakuntaa sitten. No joka tapauksessa. Ja kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterialla fariseuksen talossa, toi hän alapasterin pullon täynnä hajuvoidetta. Parfyymipullot maksaa vieläkin, mutta aika paljon. Tämäkin oli aika kallis tässä. Ja asettui hänen taaksensa hänen jalkojensa kohdalle, itki ja rupesi kastelemaan hänen jalkojansa kyynelillä. Ja kuivasi ne päänsä hiuksilla ja suuteli hänen jalkojansa ja voiteli ne hajuvoiteella.
No tämähän olisi niin kuin tänä päivänä ihmiselle niin hirviä, että kyllä Jeesus alistaa naista ja tällä. Ei. Nainen teki tämän vapaaehtoisesti. Hän halusi nöyrtyä Herran eteen ja se suuri rakkaus, jonka hän Jeesukselta sai sitten, niin kuin me tässäkin luetaan tässä, että saa ne suuret synnit anteeksi ja uuden elämän, niin myös nämä hiukset, jotka kuvaavat kunniaa, niin kuin me luimme aikaisemmin, on naiselle annettu niin kunniaksi ja sillä lailla, niin hän riisuu se oman kunnian kruununsa ja niillä kuivaa Jeesuksen jalat tällä hiuksilla. Siinä näkyy valtava nöyryys. Ne kuvaa tätä hiuksia. Nainen luopui kaikesta omasta ylpeydestä, omasta kunniastaan ja sai Jumalan armon. Joskus voi olla sisarillekin kova paine tällä alueella. Mä menen kohta veljisten kohta taas tässä, mutta sillä on sen verran sisarien kysymyksiä, kun meilläkin monella vaimot tai tyttäret tai muuta, niin se voi olla kova asia naiselle luopua tällä ylpeydestä ja siitä turhamaisesta elämäntavasta, johon liittyy vähän niitä killuttimia ja kultaa ripustella, ja se on niin tuiki tärkeää siinä. Mutta eli itsekin haluan siinä sanoa, jälleen mä en ota mitään yksittäistapausta, ja mä monenlaisia ihmisiä nähdään nyt, toisilla voi olla haisevat vaatteita, ne voi olla vähän narkkannut, ja toiset on sitten laitettu miten on, niin minä ihmettelen niitä seurakunnassa, kun mä näen sisaria, jotka on Jumalan armossa kasvaneet, saanut Jumalan armoa ja menneet pitkälle, niin ne on kuitenkin koristeltuja kuin joulukuuset. Ja minä voin sanoa, että se ei kyllä kaunista sisar yhtään sinua, joka olet semmoinen iällisempi, vaan sinä voit arvokkaasti vanheta. Mä ymmärrän, että laitetaan vähän jotain ja tällain, mutta että on semmoinen hyvin räike, että saattaa olla vanha ihminen ja sillä on melkein verkkosukkahousti ja minihame ja hyvin räikeet meikit. Ja muistan niin kuin Seinäjoen vapaakirkossa nähneen tämmöisiäkin tapauksia ja ihmetellen kahtelin, että eikö se kaunistus riitä, minkä Jumala antaa se armo. No, mennäänpäs näissä evankeliumeissa vähän tähän toiseen evankeliumiin ja taaksepäin tälle Matteuksen evankeliumiin. Täältä niin yksi kysymys näihin hiuksiin kanssa sitten. Matteuksen 5. luku ja jae 36 sanoo jotain jälleen hiuksista. Jeesus opettaa. Matteus 5 ja 36. Äläkä vanno pääsi kautta, sillä et sinä voi yhtäkään hiusta tehdä valkeaksi, etkä mustaksi. Ja tässä liittyy tähän vannomiseen, mutta et voi tehdä yhtäsi päätös hiusta valkeaksi tai mustaksi. Niin muistatteko jonkun aikaa sitten näitä uuskarismaattisia piirejä tuli ja näitä virtauksia, niin David Herzog ja muita, niin siellä profetoitiin tämmöisiä, luvattiin ihmeitä, jossa paino putoaa, tulee kultapaikkoja hampaaseen. Ja muistan, että kyseisen Seinäjoen vapaaseurakunnan nykyisen pastorin, niin hän oli suu auki tällaisella niin kuin linnunpoika konsanaan, niin David Herzogin kokouksessa Joensuussa. Ja odotti, että kultapaikkoja tulisi sinne. Mutta ne yhdet ihmeet oli kanssa, että David Herzog vaikutti pyhän hengen kautta semmoisia luovia ihmeitä, että hiukset muuttuvat niin kuin harmaista mustiksi. Ja että hiusvärit muuttuvat. Se Jumala tekee nyt tällaisia ihmeitä. Ja mä uskon, että nämä on hyvin pitkälle valheellisia ihmisiä. Ihmiset ovat vaan värjänneet hiuksessa ja se on täysin mahdollista tämmöinen. Raamattu sanoo, että sinä et voi vaihtaa hiustesi väriä. Mä en usko, että se on Jumalasta tämmöiset ihmeet ollenkaan, jossa vaihtuu tämä hiusten väri, vaan valhetta. Mutta tämä hiusten väri, niin ottako pistänyt merkille, että kun tämä enemmän mennään luopumuksen aikaa, niin mä ymmärrän se, että ihmiset sävyyttää, että vähän tummentaa sävyjä tai tällä muuta. Se on ihan ok, se on näitä ulkonaisia juttuja, niin kuin meillä olisi eri väriset paijat ja tällä. Mutta sitten niin se on jännä, että kun on menty tänne syvään luopumuksen aikaan, niin nämä ilmestyskirjan värit, jotka on portolla, violetti ja punainen, helakanpuna ja purppura, nämä on tavattoman suosittu. Yhä enemmän värikuvassa, katukuvassa näkyy ne räikeä violetteja hiuksia ja räikeän punaisia hiuksia. Se on aika jännää, että miten juuri nämä värit tulee niin suosittu. Erityisesti violetti on tavattoman suosittu. Se on värivaloina, se on semmoisena perusvärinä tavattoman suosittu tässä ajassa. Jälleen huomaan, että niin tämä on semmoinen alue, ja tiedä sitten, että tämä on hyvin loukkaavaa, kun tästä mennään puhumaan tämmöistä asioista, että
että tämmöinen, mutta se viestii jotain. Ja mä tuun kohta vähän syvällisemmin tähän. Mutta ajatellaan tämä, että sulla muuttuu hiukset niin kuin luonnostaan harmaaksi. Onko se Jumalan kirous, mitä se on, niin sananlaskut kertoo tästäkin alueesta sitten, että mistä se on merkki taas, kun muuttuu hiukset harmaiksi. Sananlaskut 16 ja 31 sanoo. Harmaat hapset ovat kunnian kruunu, se saadaan vanhurskauden tiellä. Niin jos sinä olet vanhempi veli vaikka siinä ja, tai sisarkki ja sinun hiuksesi alkaa harmaantua, niin ne on kunnian kruunu. Ei niitä tarvitse hävetä siinä, että on harmaita hapsia siinä, vaan päinvastoin. Nekin on annettu kunniaksi. Ja sitä minä niin kyselen, että osataanko nykyisin vanhentua arvokkaasti. Jälleen mä voin sanoa, että voi jotain meikkiä vähän laittaa ja autoonkin voi laittaa vähän pakkelia ja niin kuin sanotaan ja tällä ja voi laittaa vähän tämmöisiä asioita siinä, mutta että ennen kaikkea se sisäinen kaunistus, kun on kunnossa, niin ei se niin, se ulkonainenkaan sitten, kun on puhdasta ja siistiä, niin on sitten semmoinen asia. Mutta entäs meidän muut karvotukset meidän ruumiissa? Käydäänpäs vähän tätä niin ihokarvoja ja sitten oikeastaan niin kuin sanotaan niin alapään karvotusta. Nimittäin mä en tästä pitkästi halua tuoda, mutta mä otan Hesekielestä yhden katkelman, joka siinäkin on jälleen meillä ajan merkit täyttynyt tässä alueella. Hesekiel 23 sanoo tästä. Tämä löytyy muualtakin kohdista Raamatusta, mutta mä luen yhden uutisjutun tästä. Miten tässä jälleen meidän aikamme, luopumuksen aika, jälkikristille aika, niin on tullut muutosta. Hesekiel 23 kuvaa tämmöisiä haureellisia naisia, jotka on esikuvana Israelin luopumukselle hengellisesti. Ja kesä 18 sanotaan, tämä otetaan jakeesta 17. Niin Baabelin pojat tulivat ja makasivat hänen kanssaan hekumassa ja saastuttivat hänet haureudellaan. Tässäkin on aina hyvä muistutus, kun ihmiset menevät puolisua ehtiin, niin ettei olisi niitä Baabelin poikia eikä Baabelin tyttäriä, vaan olisi uskovainen puoliso. Niin, että hän saastui heistä mainitaan. Sitten hänen sielunsa vieraantui heistä. Mutta kun hän paljasti haureutensa ja paljasti häpynsä, niin minun sieluni vieraantui hänestä, niin kuin minun sieluni oli vieraantunut hänen sisarestansa. Ja tässäkin on niin kuin erikoinen asia sitten tämä niin kuin häpykarvojen ajaminen. Ja tämmöinen, niin kuin näette, ajaminen, niin se Jumalan sanassa mainitaan rangaistuksen ja kurituksen häpeäksi ja pilika-aiheeksi. Siellä esimerkiksi Assurin kuningasta häpäistiin sillä lailla, että hänen hiuksensa, partansa ja häpykarvansa ajettiin. Ja se oli niin kuin häpäisy. Ja Savon Sanoma kertoo tästä, miten tämä asia on muuttunut. Mä en tähän se syvällisemmin halua mennä, jatketaan sitten hiuksista, mutta mä jotain tähän avaan, kun ollaan täällä Vanhan testamentin puolella. Savon Sanomat 7.5.2015, 7 vuotta sitten, kirjoitti tällain otsikolla Karvattomuudesta tuli muotia. Ja avaa sitten vähän syvempää historiaa tästä asiasta, joka sinällään hyvä ymmärtää, minkälaiset tämmöiset ajanvirtaukset on ja mistä ne tulee. Ne ei ole vaan niin kuin inhimillisiä kiinnostuksen aiheita pelkästään, koska kulttuuri aina sidoksissa uskontoon ja sitä kautta uskoon. Aina missä, jos katsotaan eri, niin kuin ajatellaan, että me puhutaan monikulttuurisuudesta tänä päivänä, se tarkoittaa moniuskonnollisuutta, koska ei ole mitään kulttuuria olemassa ilman uskontoa. Se aina syntyy jostain pohjasta siihen. Hän kertoo, tässä nainen on, joka kertoo tästä, kätilö. Silloin 10 vuotta sitten, kun valmistuin kätilöksi, oli poikkeuksellista, jos joku asiakas oli ajellut kaikki karvansa. Nyt se on päinvastoin. Alle 30-vuotiaat ovat uusi, karvaton sukupolvi. On hurjaa, kuinka naistenlehdissä ihaillaan karvattomuutta ja kauhistellaan luonnollista karvoitusta. Täytyisi muistaa, että karvoilla on oma tehtävänsä. Niilläkin. Eivät ne ole turhia. Karvojen ajelun seurauksena naisten emätin tulehtukset lisääntyvät, tulee hiivatulehduksia, tulehtuneita karvatuppeja. Sanoisin, että anna ihokarvojen olla ja suosi puuvillaisia alusosuja, sanoo kätilö Mari Päiväniemi. Ja sitten, mistä tämmöinen tulee?
Karvojen ajelu ei suinkaan ole uusi keksintö, vaan sitä on harrastettu läpi historian. Muinaisessa Egyptissä ylhäisönaiset ajoivat kainaloja häpykarvojensa lisäksi myös hiuksensa. Myös antiikin jumalat olivat kokonaan karvattomia lukuun ottamatta hiuksiaan. Eli tässäkin huomataan tämä pakanayhteys, joka liittyy tämmöiseen asiaan tavalla tai toisella. Sitten. No entäs sitten, kun me miehet kaljuunnumme? Raamatussa on ystävä sinulle kaljuuntuvalle veljelle sana. Markuskin voi siellä vielä, mun poika tuossa kahtella, että vielä on hiuksia paljon päässä, mutta kuule, mä voin sanoa, että minun isälle kävi tällä ja niin kuule kävi minulle, niin se on todennäköisesti vielä sinunkin kohtalosi. Mutta älä huoli, sana sanoo näin. 3. Mooseksen kirja, 13. luku. Ja sieltä jakeesta 40. Täällä puhutaan näistä vanhan liiton säädöksistä, mutta luetaan vähän mitä hiuksista sanotaan täällä. 3. Mooses 13 ja 40 ja 41. Jos hiukset lähtevät miehen päästä, takaraivosta, on hän takakalju, hän on puhdas. Et ole tehnyt syntiä, jos näin tapahtuu. Ja jos hiukset lähtevät päästä, ohimoista, on hän otsakalju, hän on puhdas. Et ole tehnyt syntiä siinäkään. Tämmöinen luonnollisuus siis yleensäkin tässä alueella, niin mä ihmettelen sitä luonnottomuutta. Niin nykyisin haetaan kaikki, että se yritetään niin kaikella tavalla mennä luonnottomaan suuntaan. Että niin vihreitä ja sinisiä ja punaisia ja kaikkia hiusvärejä ja kaikkia hirveitä lävistyksiä ja on ihan tatuoitu kaikki kasvot ja kaikki, niin ei se kyllä Jumalasta ole, niin Jumalan kuvaan semmoinen värittäminen sillä tavalla. Ja täällä kun mennään eteenpäin tästä, 3. Mooses 19. Täällä on toinen sitten, täällä on osuu jo sitten tiukempaa loviin tämä sana. Täällä sanotaan tällä jakeessa 27 ja tästä nämä varoitukset, miksi tässä puhutaan näistä, se liittyy siihen, että siellä ne pakanakansat harjoitti näitä kananilaiset, tekivät kaikkia näitä syntejä, sen takia Jumalan rangaistus kohtasi heitä ja heidän maatansa sitten. Niin 3. Mooses 19.27 sanoo, älkää keritkö tukkaanne päälain ympäriltä, äläkä leikkaamalla turmele partasi reunaa. Älkää viileskelkö ihoanne vainajien tähden, älkää koristelko itseänne ihopiirroksilla. Minä olen Herra. Niin huomaa tässä, siihen liittyy edeltävää, olisi tuolla ollut vielä veriruuat ja sitten olisi ollut haureus ja tällaisena nämä kaikki muut olleet. Nämä on pakanakulttuuri semmoisia piirteitä. Esimerkiksi nämä tatuoinnit mainitaan tässä. Silloin kun minä olin lapsi ja nuori, niin en muista, että olisin nähnyt kenelläkään tatuoinnit. Nyt voi sanoa, että jos minä käyn yhden reissun kaupassa, niin ei mene reissuakaan, ettenkö näe, että useita, jotka on tatuoitu. Monesti viimeistään myyjä siellä. Tämä kaikki tulee pakanakulttuurista. Tämä ei ole mikään uusi juttu, vaan tämä on erittäin vanhoja pakanallisia juttuja, joista tulee. Mutta tämä hiustyyli liittyy tähän kanssa. Pakanakulttuureissahan nähdään se, että se riivaajien vaikutus, joka oli heillä siellä, niin kuin meillä on nyt alkaa nämä uushenkisyys, on tavattoman suosittu, ja täällä on tämmöisiä henkisyysmessuja yhä enempiä. Näihin mennään nämä luontojumalajutut tulee täältä viheriästä siirtymästä, joka on semmoinen hengellinen viheriä siirtymä menossa siinä, niin tulee sieltä, ja ihmiset menee näihin, niin yhä luonnottomamman näköisiä nähdään, ja eläimiä, muovautuvat ihmiset ja muut, niin pakanakulttuurissa sai nämä ihmiset leikkaamaan hiuksensa, esimerkiksi tämmöinen kuin irokeesi, monet tietää, että on leikattu ihan kokonaan sivuilta ja siellä on pystyssä sitten. Ja aivan niin kuin oli nämä tatuoinnit ja kaikkia, niiden niin kuin tarkoitus oli, että he sen epäjumalan mukaiseksi muuttuvat. He esimerkiksi saattuvat jotakin kukkoa palvoa tai jotain eläintä ja ne tekivät sitten niin kuin kukon semmoisen hiukset tai muuta. Se tuli jostain sieltä. Ja se on erikoinen, niin kuin itse olen huomannut, esimerkiksi helluntaikirkon papeilta nykyisin, niin on tullut tämmöinen irokeesityyppinen. Siellä onkin tämmöisiä irokeesitukkia, ja sitten on tämmöistä, mikä on tavattoman suosittu kans, tämmöinen ananastukka, jossa sivut on kaljuina. Ja nimenomaan tehdään, mikä tässä sanotaan, että älkää keritkö tukkanne päälain ympäriltä. Eli tehdään tämän suuntaisia juttuja. Ja sitten
tämmöinen niin tyyli, niin tähän hiusten kerimiseen tällainen, niin se oli myös, niin kuin me nähdään tämä henkilön puoli, niin roomalaiskatolisilla munkeilla oli tämmöinen kuin tonsuuri, jossa leikattiin sillä sivut ja päältä niin, että jäi ikään kuin semmoinen kruunu siihen ympärille, semmoinen rengas vaan niitä hiuksia. Ja se oli uskonnollinen sakramentti. Samoin hinduilla on semmoinen sakramentti, jota kutsutaan sudakarana. Ja tämä sudakarana on kanssa, kun lapsen hiukset ensimmäisen kerran leikataan, se on yksi kahdeksasta sakramentista, joka on hinduuskonnossa. Ja siihen liittyy myös nämä hiukset. Ja samalla lailla tiedät nämä intiaanit, niillä oli tietenkin tämä skalpeerausjuttu, oli merkki vihollista, saatiin hiukset leikattua ja heille taas hiukset kuvasi voimaa. Mutta tämmöiset näin, nämä voi mennä uskonnollisiksi tämmöisiksi piirteiksi. Jälleen sanon, että Uudessa testamentissa meille sanotaan, että meillä ei ole tässä laki. Olkoon nyt minkälaista, jos joku leikkaa sulta vahingossa hiukset tai on leikkaamatta tai mitä sattuu, niin sä oot siinä vapaa. Mutta mä tarkoitan tätä isoa muutosta, mikä on ja miksi ihmiselle se tulee niin kuin intona ja inspiraationa ja pakko saada tuommoinen ja se on välttämätön semmoinen, niin sillä voi olla henkinen tausta monesti, joka vaikuttaa. No entä sitten, kun tässä sanottiin, että äläkä leikkaamalla turmele partasi reumaa. Voiko parralla tehdä syntiä? No ajatelkaapas ystävät esimerkiksi, että jos minä leikkaisin partani ja jättäisin tähän semmoisen Adolf Hitlerin viikset, niin te ymmärrätte, että minä tekisin syntiä siinä ja olisin monelle loukkaukseksi ja evankeliumille se olisi haitaksi. Silläkin lailla voidaan turmella sitten, mutta meillä on vapaus tässä. Mieti, että onko se Jumalan kunniaksi vai mitenkä se on. Ja vältetään semmoisia pakkomielteitä. No, mennäänpäs pari kirjaa eteenpäin, viienteen Mooseksen kirjaan. Mulla on jälleen täällä yksi semmoinen hiusjuttu. Ja täällä on hyvä ohje velille, joka ei ole vielä naimisissa ja sisarta etsimässä. Niin täällä on kuule semmoinen vaimon ryöstöreissu ja se liittyy hiuksiin. 5. Mooses 21 ja sieltä jakeesta 10. Täällä on aika hyvä ohje nimittäin. 5. Mooses 21 ja jakeesta 10. Kun lähdet sotaan vihollisiasi vastaan ja Herra sinun Jumalasi antaa heidät sinun käsisiä, sinä otat heistä vankeja. Me Uuden testamentin valossa katsomme tätä hengellisesti. Ja vankien joukossa näet kaunisvartaloisen naisen ja mielistyt häneen ja tahdot ottaa hänet vaimoksesi, niin vie hänet kotiisi. Ja hän ajattako hiuksensa ja leikatko kyntensä ja hän riisuko vaatteensa, jossa hänet vangittiin ja asukoon sinun kodissasi ja saako itkeä kuukauden päivät isänsä ja äitiensä. Sitten saat yhtyä häneen ja naida hänet niin, että hän tulee vaimoksesi. Eli huomaappa veli, kun mietit sen sinun ihastuksen kohteen. Mietipä hänet ilman niitä koreita kynsiä. Mietipä hänet kaljuna hetken verran. Mietipä, että häneltä puuttuu ne kauniit Egyptin vaatteet. Kuuntelepa hänen sydämen vuodatusta kuukausi, kun hän itkee siinä. Ja sitten vasta teet ratkaisua, että menetkö naimisiin. Eikö aika hyvät raamatun ohjeet tässä, kun oli tämmöinen nainen, niin siinä niin kuin riisuttiin kaikki nämä kaunistukset pois. Kaikki tietenkin se liittyi siihen, että siinä saattoi olla tauteja tai muita, kun nämä oli näitä kansoja, joissa oli kaikkia paisseita ja saattoi olla vaikka mitä bakteereja. Se oli tämmöinen puhdistumiskäytäntökin, mutta kyllä siinä on ollut miehelle kova paikka, että kuunnella kuukausista ja itkua siihen entisen miehen puoleen. Ja se on vielä, kaikki ne kauniit vaatteet on poltettu siitä päältä, mikä säkkipukuste onkaan siinä. Ja se on vielä kynnekin leikattu ja on hiukset ja kaikki on kuule karun näköinen nainen siinä. Niin sitten koetellaan, että vieläkö haluat vaimoksessa. Näin eivät tehneet valitettavasti suomalaiset sotilaat, kun he menivät ottaa sotaheiloja. Minäpä luen. Täällä oli mielenkiintoinen artikkeli tämmöistä kirjasta kuin Miehittäjän morsiamet, rakkautta ja petoksia Itä-Karjalassa. 2013 julkaissut Pauliina Salmisen kirja. Minäpä luen lainauksen. Monet sotilaat lupailivat avioliittoa ja myös muuttoa Suomeen päästäkseen naisten vuoteeseen täällä Itä-Karjalassa.
Varsin usein valitettavasti paljastui, että sulhasella oli vaimo ja lapset odottamassa kotona. Tämä kävi ilmi sitten, kun sotaheila tuli raskaaksi ja alettiin keskustella elatuksesta. Toisinaan tilanne kärjistyi jopa varsin rumiin tekoihin. Mies saattoi painostaa naista aborttiin, joka siihen aikaan oli laiton. Ja mikä ehkä tunnetasolla vielä julmempaa, kieltää koko suhteen, että olisi mitään ollut olemassakaan. Väittää tyttöystävälleen olleen jatkuvasti muita miehiä ja leimata rakkauden valojensa kohteen lähes prostituoiduksi. Tällä toimi suomalaisia miehiä sitten, kun he siellä naisia ottivat ja raiskasivat. Jälleen raamatuohoja olisi ollut paljon parempi. Kuukausi olisi katoiltu ja sitten, että onko se vain hetken leimaus vai haluatko oikeasti sitoutua. Nimittäin tämä nainen, joka tuli pakanakansoista, joita tuli hävittäessä, eli paljon pahuutta, niin tämä ikään kuin Isis-vaimo tässä tekstissä. Katsopa, minkä eri lupauksia Jumala antaa. Jumala on oikeudenmukainen tässäkin, vaikka oli kova juttu tämmöinen sotatilanne tässä ja siellä oli tämmöinen vankia, joku halusi mennä naimisiin. Niin sitten jos tämä mies torppaa sen, niin naiselle sanotaan tässä, jakeessa 14 samaa lukua. Mutta jos hän ei sitten enää sinua miellytä, niin päästä hänen menemään vapaana, äläkä myy häntä rahasta, älä kohtele häntä tylysti, koska olet häntä alentevasti kohdellut. Täällä annettiin pieni kopautus siihen miehelle. Eikö Jumalan sana tasapuolinen? Joskus aina syytetään, että se on niin patriarkkalinen tai naisia alentava. Jos verrataan vaikka Suomen käytäntöä Suomen sodassa, mitä täällä äijät tekivät jatkosodan aikana ja niin edelleen. Herra yksin tietää nämä yksityiskohdat ja faktat, mutta tämmöisiä tilanteita oli, niin kuin oli tässä tutkija kirjoittanut 2013 vuodessa valmistuneessa kirjassa. Niin tässä tämä Jumalan sana ohje, joka kuulosti alkuun hyvin nöyryyttävältä, itse asiassa käytäntöön verrattuna on paljon parempi kuin mitä on tehty. No, mennäänpä sitten profeettakirjoihin vielä hetkeksi ja sitten pääsemme tuossa maaliin. Mutta Jeremian kirjasta mä avaan ystävät teille katkelman. Jeremian kirja. Ja siellä on valittava, itkevä profeetta, jonka elämäkin näytti olevan niin kuin tunnusmerkkiä sitten. Ja siellä Jeremian kirja 7. luvussa, jakeessa 27, sanotaan tällä lailla. Jeremia 7:27. Ja kun sinä puhut heille kaiken tämän, niin he eivät kuule sinua. Eli lähde pitämään siellä raamattutunnit ja tiedä se, ettei siitä ole mitään hyötyä. No, joskus sitä voi sillä lailla itsekin kokea tässä luopuneessa Suomen maassa, kun yrittää tuolla ihmisiä eri ryhmissä herätellä, mutta kiitos Jumalalle, joku vielä kuulee Jumalan sana. Kun sinä heille huudat, niin he eivät sinulle vastaa. Sen tähden sanoo heille, tämä on kansa, joka ei kuullut Herran Jumalansa ääntä, eikä ottanut kuritusta varten. Huomaa, heille saarnataan sana, mutta he eivät kuule. Siis kuuleminen ei olekaan se fyysinen kuuleminen, vaan hengellinen kuulema. Ei ymmärretä sitä, ottaa vaaria siitä sanassa, eikä oteta tosissaan sitä. Kadonnut on totuus ja hävinnyt heidän suustansa. No, sopii meidänkin aikaa aika lailla. Leikkaa hiuksesi ja heitä ne pois. Viritä kalliokukkuloilla itkuvirsi, sillä Herra on hyljännyt ja sysännyt pois vihansa alaisen sukupolven. Eli tämä oli Jeremia aikana, niin siinä käskettiin hiukset leikata pois. Minkä takia? Koska siinä annettiin kuvausta, kunnia on mennyt. Se oli niin kuin saarna, se hiusten pois leikkaaminen ja heittäminen meneen siitä, että kunnia on mennyt. Niin kuin Jeremia myöhemmin sitten valitusvirsissä kirjoittaa, että meidän kruunumme on pudonnut meidän päästämme, joka liittyy tähän asiaan. Ja niin kuin tämä kaljupääkysymys, kun tässäkin Jeremia leikattiin pääkaljuksi, niin jos sä oot mies, niin älä ota ollenkaan nokkis, kun joku haukkuu kaljupääksi. Nimittäin Raamatussa on semmoinen sananpaikka, mä en siihen mene. Mutta kun Elisa valitaan tehtävää ja hän on kaljupää, niin yksi ensimmäinen ihme, mikä tapahtuu siinä, on se, että siellä on semmoinen
penska lauma, kakaran lauma, ja ne alkaa ilikkumaan, että kaljupää, kaljupää, huutaa sieltä, niin vähän aikaa menee, niin leijonat tulee ja karhut, vai karhu, kun se tulee ja tappaa ne pojat siihen. Se kertoo sitä, että Jumala ei kato hyvällä sitä, että me tuomitsemme näön mukaan, vaan tuomitkaa oikea tuomio. Se on jännä, että se oikea tuomio jätetään tuomitsematta, niin sitten tulee usein sitä näön mukaan tuomio. Koska kaikki tuomitsee jollakin tavalla. Joko sä tuomitset näön mukaan, tai sä tuomitset oikean tuomion. Kun enemmän sä teet oikeaa tuomiota, niin sitä vähempi se näön mukaan tuomio tulee siinä. Ja arviointi. Mutta tämä Jeremia, hänelle oli kaljut hiukset. Nyt joku ajattelee, että yritänkö minä tässä nyt, että mulla on kaljut jostakin ideologisesta syystä. Ei. Vaan se on ainoastaan sen tähden, että minä uskon, että tämä sopii tähän minun kallon muotoon parraiten. Tämä hiustyyli, ja minulla on vapaus tässä, niin kuin veljellä ja sisarilla siellä, niin sinullakin on myös vapaus. Ja minä haluan edelleen sitä vapautta vaalia, kun me tätä keskustelemme, mutta haluan herätellä tällään näin ajattelemaan myös tätä aluetta. No, otetaanpa toinen profeetta, joka ei ollut kalju. Ainakaan siinä vaiheessa, nyt Jumala ottaa tukasta kiinni, Hesekiel 8. Muistatteko tämmöisen? Jumala ottaa hiuksista kiinni profeettaa ja sitten hän alkaa näkemään. Olisikohan meillä käynyt joskus kans, anteeksi, niin sillä että Jumala on pitänyt ottaa hiuksista kiinni, niin vasta sitten on alkanut näkemään. Hesekiel 8 ja jae 2 ja 3. Ja minä näin ja katso. Kiitos Jumalalle. Monesti meidän hengellinen elämä alkaa sitten, kun voi sanoa, että minä näin. Jotakin alkoi ilmestyä Jumalalta. Minä aloin näkemään Jumalan työn. Tulennäköinen hahmo ja alaspäin siitä, mikä näytti lanteita, oli tulta ja ylöspäin sen lanteesta näkyi loiste, joka oli nähdä niin kuin hehkuva malmi. Ja kyllä se Jumalan tuli monesti se, sitä kautta ensimmäisen kerran, kun lähestytään Jumalaa, niin monesti se tuli polttaa siihen. Se sattuu vähän lähestyä Jumalaa. Kun on ollut synneissä. Hän ojensi ikään kuin käden ja otti minua pääni hiussortuvasta. Ja henki nosti minut maan ja taivaan välille ja vei minun Jerusalemiin Jumalan näyssä sisemmän portin ovelle, joka on pohjoista kohti, sinne missä oli kiivauspatsas, joka oli herättänyt Herran kiivauden. Israelin kansa oli vallattoman syvässä luopumuksessa, mutta profeettakaan ei nähnyt sinne ennen kuin Jumalan näyssä näytti. Ja otti hiuksista kiinni. Mulle tuli semmoinenkin ajatus, että meillä myös, jos Jumala ottaa hiuksista kiinni, niin alat näkemään. Joskus se on sokeeraava, kun Jumala näyttää sitä meidän tilaamme ja ottaa hiuksista kiinni ja alkaa kurittaa. Niin kuin meillä on joskus. Muista isäukko saattoi joskus ottaa hiuksista kiinni ja saattoi saada joskus vähän piiskaakin. Ja syystä olin pahankurinen ja kiitos Jumalalle sitä on vähän oppinut sitten sitä kuriakin. Mutta Jumalalla on kaikille aina niin kuin rajansa. Tämä Hesekiel 8 luku on erikoinen. Katsopas tässä ensimmäinen ja viimeinen luku. Täällä on erikoinen tämä lukuyhdistelmä. Mä tästä vähän käyn ja me sitten tästä jätetään tämä Hesekieli sitten. Kuudentena vuonna, kuudennessa kuukautena, kuukauden viidentenä päivänä, missä minä istuin huoneessa. Ja Juudan vanhimmat istuivat minun edes silloin, Herra, Herra, käsi laskeutuu siellä minun päälle. Päivää vaille, että olisi kuudes vuosi, kuudes kuukausi ja kuudes päivä. Seuraavana päivänä pyhä henki jätti. Kun oli kuudes vuosi, kuudes kuukausi ja kuudes päivä. 666. Jumala armokin tässä maailmanajassa, ihmiset voivat pelleillä ja leikkiä, mutta se päättyy sinne pedon merkkiin. Se päättyy sinne ahdistuksen ajan loppuun. Se päättyy siihen, kun Jumalalla tulee raja vastaan tälle suurelle luopumukselle. Jumalallakin on omat rajansa, kuin mihin hänen pitkämielisyytensä loppuu, koska silloin täytyy peli pysäyttää. Nimittäin tämä viimeinen jae täällä samassa luvussa kertoo tämä murheellisen asian. Mutta minäkin teen, minkä teen, vihassani. En sääli, enkä armahda. Ja vaikka he huutavat minun korviini, suurella äänellä minä en heitä kuule. Tämä oli se viimeinen päivä, ennen kuin tuli se 666. Niin kuin USA testamentissa Johanneksen evankeliumi 6. luku ja siellä jae 66 on murheellisimpia jakeita, mitä on
koko Uudessa testamentissa. Jeesuksella oli paljon seuraajia, monet näki ihmeitä ja lähti seuraamaan häntä. Sitten alettiin puhumaan Jeesuksen verestä ja synnistä, parannuksen teosta. Alkoi sanaa loukkaamaan, niin sana sanoo tuo Johannes 6 ja 66. Sanoo tällä, tämän tähden monet hänen opetuslapsista vetäytyivät pois, eivätkä enää vaeltaneet hänen kanssaan. Huomaatte, miten Jumalan sanassa aina nämä kaikki numerot ja tämmöiset, mitä kävin viimeksi, niin on, ei ole sattuma. Mutta vanhassa testamentista, tuomarien kirjan mulla on semmoinen yksi katkelma, ja sitten ystävä pääsemme tässä maaliin tästä hiuskysymyksestä sitten. Koska monet ajattelee, että Simson menetti voimansa, kun hänen hiuksessa leikattiin. Mutta se ei ole ihan koko totuus. Totuus on syvempi asia. Luetaan kuitenkin täältä tuomarien kirjasta, jossa on Simsonista. Tuomarien kirja siellä vanhan testamentin alkupuolella 16 luvusta ja jakeesta 19. Tuomarien kirja. 16 ja 19. Ja hän nukutti hänet polvilleen ja kutsui miehen, joka leikkasi hänen päänsä 7 palmikkoa. 7 palmikkoa oli Simsonilla. Delila, joka kuvaa tämmöistä ihastumista, ilahtumista, tämmöinen nainen, joka oli sopimatonkin tässä tämä suhde kokonaan, nukutti polvilleen Simson. Uteli häntä ja piinaski ja kiusasi häntä siihen pisteeseen, että hän sai viimein tuo miehen salaisuuden ratkaistua. Ja Simson oli tehnyt jo monta virhettä sitä ennen. Hän oli sitä ennen juonut viiniä, joka oli kielletty nasiireilta. Hän ei saanut ryypätä ja hän ryyppäsi. Hän ei saanut olla naisten kanssa. Hän hankki jo tässä toista vaimoa. Ja hän ei saanut kuolleeseen koskea, ja senkin hän teki koskemalla aasin leukaluuhun ja koskemalla sinne leijonaa sitten. Niin tässä me näemme, että Simson on rikkonut kaikki Jumalan käsky. Kun sinä lähdet menneen vähän luopumukseen, se alkaa vaikka siitä, että sä kasvatat heviletin, kun sä haluat, niin kuin, ajatellaan, jos mä kasvattaisin pitkän tukan ja rupiaisin juisen leskiseksi tässä, se olisi varmaan samannäköinen luukki. Niin se voi olla ihan hauska juttu alkuun. Sitten kun mä olisin siinä vähässä lähtenyt menneen, niin kohta se menisi niin kuin Simpsonilla, että hän oli kaikki rikkonut Jumalan käsky. Ja sitten kun hän sen viimeisenkin vielä rikko, leikkasi ne hiuksessa, niin katsopa mitä tapahtuu siihen. Niin hän alkoi saada hänet masennetuksi. Katoaa ilo Herrassa, voima lähtee pois. Ja hänen voimansa poistui hänestä. Ja Delila sanoi, filistealaiset ovat kimpussasi Simson. Huomaan vähän niin kuin ivailen tämä vaimo tässä, että no näytäpäs nyt taas voimassa. Kun hän heräsi unestaan, niin hän ajatteli, kyllä minä selviydyn niin kuin aina ennenkin ja pudistan itseni vapaaksi. Mä muistan ennen kuin itsekin tuli uskoon, niin aina ne elämäntilanteet mennyt sillä lutvikkaasti, mutta sitten alkoi tulla kuule outoja juttuja. Välilevy otettiin, meni selästä, otettiin istuminen pois. Outo sairaus tuli sille. Mitä tämä mulle on? Työpaikka alkoi menemään. Vaimokin rupiasi jo kahtelemaan vähän tuota lähtemistä pois siitä myllytyksestä. Ja oli jo pilvenpoltto tullut siihen muuta, että alkoi tulla outoja asioita. Ei se mennytkään enää sillä omalla voimalla niin kuin ennen. Ja tässä sanotaan sitten, eikä hän tiennyt, että Herra oli poistunut hänestä. Silloin filistealaiset ottivat hänet kiinni, puhkaisivat hänen sille. Paatumus, hengelen näkökyvyttömyys. Ja veivät hänen kassaan ja kytkivät hänen vaskikahalleensa ja hänen täytyi jauhaa vankilassa. Se on murheellinen kahtoa moniakin lapsuuden ystäviä ja tuttuja, jotka ei ole ottanut evankeliumista vaaria, ne on jauhamassa siellä jossain filistealaisten leirissä. Se elämä pyörii vieläkin siinä se jonkun saman synnin asioiden ympärillä se ja jauhaan sinne siihen paikkaan. Ja niin kuin Simson tässä, kun se alkaa menneä sinne pieleen ja tällainen, niin menettää sen näkökykyiseen ja ihmiset eivät kestä
kahtoa Jumalan sanaa enää, Jumalan lakia. Ne eivät kestä Jumalan sanaa ja lakia. Ja siitä näkyy sitten, että he eivät kestä niin kuin totuudellisesti kahtoa peilikuvansa, että ne häpeävät sitä, mitä ovat luonnosta ja pitää maalata ja kaikki laittaa ja muuttua yhä hirviämmän näköiseksi. Kun se alkuperäinen luonnollinen olisi se paras ratkaisu monessa tilanteessa. Ymmärrän poikkeustilanteita ja muita sitten sillä tapauksessa. Mutta Jumalan sana on laki. Se on se kuvastin, se on se peili, jossa sinun äärellä se tunti aamulla. Niin käytät sitä katseleen, miltä minä hengellisesti näytän. Miltä minä hengellisesti Jumala näytän. Ja Jumalan sana on semmoinen, kun me aina luetaan tällainen, se peilaa. Se näyttääkin sinusta totuuden. Ja mikä se totuus on? Se on monesti niin kuin tämä Simpsonin tarina tässä, että se on aika synkkä kuva meissä. Simpsoninkin tarina, se on hyvin surullinen, jos se päättyy tähän. Mutta se ei pääty tähän, kiitos Jumala. Vaan se, mikä oli tappio, kääntyykin voitoksi. Luetaanpas täältä pari jaetta. Jakeessa 22 sanotaan, niin, mutta hiukset rupesivat jälleen kasvamaan hänen päänsä sen jälkeen, kun ne olivat ajetut. Ei se ole loppu, jos sinä hiuksesi menet. Mutta sama asia, ei se vaikka sinä kunnias menet, sä ajattelet, että se on loppu. Mä itse muistan, mä tulin menestysteologiasta, mä olin kovasti vouhottanut Oulussa ja olin niitä mahtisaarnoja ja muita pyörittänyt ja lupailuherätyksiä ja kaikkia. Mä ajattelin, kun mä tein sen yhden videon menestysteologiasta, minä leikkaan niin kuin pääni kaljuksi, jos näin sanotaan hengellisesti, että minä menetän kaiken kunnian ja se on häpeä ja se on loppu siihen. Ja se olikin uusi alku. Samalla lailla suurin Simpsonin voitto, katoppa täältä ystävän jakesta 30. Hän se yhden kerran Jumala Herra vastaa hänen rukoukseen täällä. Ja Simpson sanoi, menköön oma henkeni yhdessä filistealaisten kanssa. Huomaa, kun tällä lailla saadaan voittoja saatanasta. Raamatussa ilmestyskirjassa sanotaan, he ovat voittaneet hänet saatanan karitsan veren ja todistuksen sanan kautta. Eivätkä ole elämänsä rakastaneet, vaan ovat olleet alttiita kuolemaan asti. Aivan sama, miten minulle käy, kunhan voitto tulee. Näin oli Simpsoni tässä. Menkö oma henkeni yhdessä filistealaisen kanssa. Ja hän taivuttautui eteenpäin niin rajusti, että rakennus luhistui ruhtinasta ja kaiken siinä olevan kansan päälle ja kuolleita, jotka hän surmasi kuollessaan, oli enemmän kuin niitä, jotka hän oli surmanut eläessä. Niin kuin itse voi myös todeta, että se mun menestysteologinen mahtisaarnausreissu, niin se oli paljon huonompaa kuin mitä nyt on ollut, kun on elämänsä kadottanut ja lähtenyt seuraamaan Jeesusta sydämestä. Samoin se tappio, mitä monet ajattelee Kristuksen ristin kuolema, että se on tragedia, että oli se hirviä asia, kun juutalaiset ja roomalaiset tappoivat Jeesuksen, että se oli väärin. Ei, se oli voitto. Sama asia, kun sä pelkäät niitä asioita tehdä elämässäsi ja ottaa se usko askeleen ja sä pelkäät, että sulle häpeä tai muuta. Ei, siitä tulee siunaus ja voitto sun elämässä. Se kääntyykin ihan toisinpäin. Mutta uskaltaako sitä lähteä astumaan siihen, niin kuin Simpsoniin? Simpsoni siellä jo kaiken sokeutuneena ja siinä. Uskaltaako lähteä siihen, että saisi täytettyä sen tehtävän, niin kuin Jeesus oli tullut mitä tehtävää varten ristillä kuolemaan meidän syntiemme tähden. Myös sinulle on se oma kuolemanpoluku valittu, jossa sinä kadotat elämäsi ja löydät sen oikean aidon Kristuselämän, totisen elämän. Simpsoninkin kadottaessaan elämänsä sai täytettyä sen tehtävän, mitä varten hän oli lähetetty. Miten me pääsemme perille? Täällä hiussortuvasta viimeinen paikka Luukkaan evankeliumista menee lopuaikaa. Jeesus lopuajan puheessaan mainittee tämän hiukset. Ja siitä me saamme rohkeuden uskossa myös. Luukas 21. Minä otan täällä muutaman jakeen sitten tässä. Mä otan jakeesta 15. Tämä on lopuajan ihmisille. Miten sinä pärjäät ja pääset edelle, että et jää sinne filistealaisten leiriin tai jorssin? Sillä minä annan teille suun ja viisauden, jota vastaan eivät ketkään teidän vastustajanne kykene asettumaan tai väittämään. Tuossakin oli erikoinen, kun sitten yksi
yksi tuota väittely tuli mulle hiljattain. Se oli tämmöinen harhaliikki, se oli adventismi harhasta, jossa paljon semmoisia harhaoppeja, legalismia ja sapaattia, vääriä profeetioita ollut ja muuta. Sehän on perustunutkin väärille profeetialle koko liike, niin se oli erikoinen, kun henki inspiroi mut laittamaan semmoisia faktoja heittele. Ja sitten mä ruvesin hetken päästä, kun olin kirjoittanut, laittanut sille sisarille kehotusta siitä, niin ruvesin hetken päästä miettimään, että tulikohan puuttua omia. Ja sitten piti oikein nettiin mennä ja ruveta tarkistaa, että antoiko pyhä henki mulle nyt totuuden sanan tuohon vai laittelinko omia. Ja niin huomasi, että se oli ihan kirkas totuus, jonka mä olin laittanut, vaikka mä en niin ihan varmaan edes tiennyt sitä asiaa. Joskus käy tällainen, että Jumala sanoo, että minä annan teille suun ja viisauden, jota vasta eivät ketkään teidän vastustajani kykene asettumaan ja väittämään. Jumala antaa sulle ne sanat. Omat vanhemmatkin ja veljet ja sukulaiset ja ystävät antavat teidät alttiiksi. Eli niin kuin sysäävät pois ja heittävät. Ja muutamia teistä tapetaan. Ja te joudutte kaikkien vihattavaksi minun nimeni tähden. Eikö kuulosta aika pahalta? Sitten sanotaan, mutta ei hiuskarvakaan teidän päästänne katoa. Ei hiuskarvakaan teidän päästänne katoa. Niitä oli se 100 000. Jumala ei salli mitään tapahtua. Sulle ei tapahdu mitään, mitä Jumala ei salli. Ja jos Jumala sallii, niin sillä on hyvä päämäärä. Se on valtava asia koko Kristuksen. Ja sitten tämä viimeinen sana, kestäväisyydellä te voitatte omaksenne elää. Niin kuin Simpsonilla ne hiukset, ei ne päivässä kasvaneet takaisin. Jos sä rupeat seuraamaan, niin et sä näe, ei kukaan ole nähnyt hiusten kasvavan. Ei kukaan näe ulkona puittenkaan kasvavan, mutta silti ne kasvavat. Minä voin vaikka kytätä koko päivän siinä, enkä näe minkään sortin kasvua puussa, mutta se kasvaa. Samalla lailla se on meillä uskovilla se kasvu, Kristuksessa se kestäväisyys. Välillä tuntuu, ettei mitään näy, mutta Jumala tekee varmaa työtä sen. Hän haluaa kasvattaa meistä vanhurskauden tammia ja niin kuin ne hiukset, niin kyllä ne palautuu, se voima palautuu ja sekin on valtavan niin kuin totuus hiusten kanssa, että ne aina leikataan ja kasvavat uudelleen. Niin samalla lailla tämä usko on, että se aina kasvaa sieltä, vaikka lankeaa ja saa tehdä parannusta, niin aina Jeesuksen veri pesee ja hän vie eteenpäin ja vanhurskaan polku kirkastuu. Kirkastumista sitä keskipäivää kohti, sitä hetkeä kohti, kun Jeesus hakee omaansa. Kunnia Jumalalle. Aamen. Taivas tie, kaita tie, veren tie, isän luokse kotiin vie. Kulkija uupunut voiman saa, kun hän isän luo sinne korkeuteen taivaisiin, taivaisiin. Isän luo kotiin, sinne luokse Jeesuksen. Kaita tie, taivas tie, kotiin tie, kautta tuskain ahjojen, kyynelin polttavin. Arvet nuo, jotka suo mulle autuuden ja syliin, syliin Jeesuksen siellä saa. Aina kiiloita. Uusi tie, kultatie, rauhan tie, ihme suuri taivainen, kristallin kirkkana. Virta suuri ihmeinen, kirkastettu morsian siellä saa iloita vapaana, aina vaan iloita kartsan häkun on alkaa. Morsian iloitsee, kirkastettu morsinan siellä saa iloita vapaana.
aina vaahan iloita, karitsan hän kun on alkanut morsian.